Tervetuloa vuoden viimeisen videon pariin. Nyt mä ajattelin tehdä tällaisen parhaat palat tältä vuodelta. Valitettavasti alkuvuosi mä en kuvannut ja mulla ei enää ole sitä materiaalia, mitä mä oon kuvannut. Jotenka me päästään lähtemään tuosta kesän alusta vasta eteenpäin. Mä oon tosiaan kerännyt tähän parhaimmat nostot ja isommat saavutukset meikäläiseltä tämän vuoden ajalta. Ja ei siinä kummempaa. Mä laitan tohon ihan loppuun niin vertailuksi nämä mun pääliikkeiden niin ennätykset vuodelta 2020 lopusta ja sitten mitä ne oli tämän vuoden lopussa, eli paljon mä oon periaatteessa vuodessa kehittynyt. Ei muuta kuin nauttikaa. Tasoista hyvä askelta, ei oo kiire. Tasaisesti vaan, keskivarre tiukkana, nyt menee hyvin. Paineet siellä keskivarressa, loppuun asti mennään. Loppuun asti mennään, ei tiputeta kertaakaan. Paineet siellä keskivartaan. Niin, tiukkana vaan. Tiukkana. Loppuun viedään siitä. Paineet sinne keskivartaan. Niin, tiukkana vaan. Tiukkana vaan, muistat hengissä. Loppuun menee, pari metriä vielä. Let's go! Kiloa sieltä tulee. Oli hyvä. 70 seuraava. Ja ylhäällä. 290. Ylhäällä. 30! Mene! Ei tätä voimaa ole. Oellis tätä voimaa tuohon jalkoihin. Ja käsiin ja joka kroppaan. Siitä! Vielä!
Let's go! Jep, jep, jep! Losasti sinne alle! Tule sinne alle! Jep! Alas vaan! Joo, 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 joo! Näette niin suhteellisen kiireinen vuosi ja hyviä voimaa tullut lisää. Ei tässä mitään muuta kuin kaikille erittäin hyvää ja rauhallista uutta vuotta.